Sillä maisissa hikissä hermossa vaikeasti tanssivamassa. Joku kirjo katseli kummissa, kääntyi kirkuja pois. Ois meikä muka pakattuna kadannut myös, jos oli vain löytynyt pois. Näin on, onko näin? Näin on. Olko se unta tai viiniä huumaamon sisään tempaasti? Sillä näin kuka kaikkia kymmentä käskyä kirkon rikottiin. Siellä toputettiin tipuihin ja tiputettiin tavuja ja estomattiin poikottiin. Lumi valkea tietsyä kustilla ryppäällä ekstasi jumpattiin. Ne bilet oli kaasua, oli hosumulla tullessa silettiä ja riitettyä raasua. Yksi kimma sanoi mulle, että kuka tekee sitä ja sitä tekee meinaisikin. Pikku liitokin sitä tekemään, joten te siis sinäkin. Näin on, onko näin? Näin on. Kun savussa silmiä silistin, näkyy ämyristä pelle se buumi. Se mustia tyttöjä virmana piska, se lauloi tuutututu. Ulkona satoi jo napalmia, mutta sakemani tanssi vaan. Oli sen verran ärjyn heini, eikä malttanut lopettaa. No, maailmanlopu meini. Ei ihminen elä pelkällä kananmunalla ja lihalla. Maailmanlopu meini. Meidän täytyy välillä saada olla ihan pihalla. Näin on, onko näin? Sisään tuotiin, se oli jo kornia musta. Ne maailman kaikilla kielillä puhui sitä maailman lupatusta. Olin pahasti viihteen puolella. Oli meidän henkikin. Mun paperi vesipeli maanissa oli maailman lopumeininki. Maailman lopumeininki. Oli juhlakansa, juhlaisiasta, noussut viemäristä. Check it out.